Me ollaan tänään Sampan kanssa ajettu Kotkaa ja Petjasuon frisbeegolf-radalle. Tää on meille kummallekin itse asiassa ihan uusi tuttavuus. Ajateltiin tänään vaan tämmösen kivan raikkaan päivän kunniaksi käydä testaa pari rataa ja kuvata teille pari videoa, joten tää on nyt tämmönen fiilistelyvideo ja Petjasuon ratatestausvideo. Millä fiiliksillä lähdetään kuule päivään? No, en tiedä, vähän metsistä. Lähdetään nauttii pikku aamun pakkasesta ja katsoo mistä tää Petjasuon rata on tehty. Oliks tän nimi edes Petjasuo? Petäjäsuo. Petäjäsuo, no Petjasuo, Petäjäsuo. Mitä näitä on? Täällä ei tänään nyt ole näköjään peltoväylät käytössä, mutta ei se meitä haittaa. Meillä on metsäväylät. Se ei meitä haittaa. Petjasuo, ykkösväylä, 82 metriä. Aika tiukka mando tossa, mutta siellä on, siellä on pönttö. Otetaan lounasbetsi. Niin saadaan niinku samalla tähän semmonen kiva tunnelma. Ikävä tunnelma, jos missä otan mandeet. No mut ykköseen saattaa kyllä mullikani. Talvipelit niin aina saattaa mullikani. Ei, aloittiko houlilla? No milliä vaan tällä kertaa. Aika hyvä. No ota sitten. Joo, on kivenkin antaa saa. Mä olin jotenkin ottamassa sitä. No tää näyttää vähän linkkiväylältä. Vielä on linkki päkissä, niin vetaa sille. Vielä on. Just poistunut. Onko muka mullikaani? On. Talvipelit, totta Metsi mullikaani. Onks häppäri? Ei sen näe. Eikä. Joo, ton mullikaani. Tulee. Oi, puuosumalla. Yllättäen. Nostolla tietenkin. Vähän meikä pitkänä, Samppaa katos millissä. Pyörillä käyntiin. Terve. Jännittää ensimmäinen putti. Parkkeri verran eteenpäin. Se on tärkeä putti kyllä heti tähän starttiin. Ja tekee. Ei kommentteja. Mitä sä kuvaat? Jos saisi jotain maskua. No hei, Kaatusta jotain. Mä voin sitten kertoa, että mä otin talviputtereiksi tämmöiset uudet Hyttys P1. No niin. Sen mä voin kertoa tähän. No kakkosväylä heti par 4 näköjään. Näkyykö korisia? No jostain tuolta näkyy. Jossain tuolla vasemmalla pirussa. Joo, tää on jonnekin hyssä. Täältä on kiva, kun jos laitat säkkiin, niin saadaan tästä hyvä kuva. Video siis. Liikkuva kuva. Tuttu. Ui. Paikalliset sanoo, että tää on holariväylä, mutta mä en näe sitä linjaa vaan. No ei se nyt holari ollut. Sama. Hyvä leija. Tulee oikein oppinen jalan kevennys. No. Ei, mitä tehdään? Eikä, se onkin kädenojennus. Mä en muuten tätä kuvais, mut ihan vaan, että jos tulee speedoutti, niin ei saanut puhuttua. Muista sitten, että frisbee spiritti kuuluu kaikille, että jos sä heität tähän hole in onein, niin me voidaan mullekin merkata hole in one. Mun mielestä se on niinku spiritin vastaan. Se on spirittiä, että jos otat hole ja mä en. Hyvä mielen holle mennä mulle. Jos otat hole ja mä en, niin se on kyllä vastaanoto spiritti. Joo. Mihin sä lähit heittää? Oho. Tuolla oli siis kore. Toi spiritti. Spiritin mukaan mulla on yksi mullikaani spiritti. Hei mitä? Fribaa spiritti. Ei jää niinku yhtään. Niin. Hei, missä fribaa spiritti? Ei. Ensimmäinen hetto. Minkä näköinen väylä? On ihan kiva näköinen väylä. Tolleen pitää olla, että menee samaan paikkaan sinne. No ei. Joo, spiritti. Onko tää MD3 vai linkki? Ehkä MD3. Pikku ruosten määrä. Kai se nyt jos osaa tolleen. Vähän liikaa antaa, eikä. Kiitos puu. Joo. Mut tiedätkö mitä? Tänään me ollaankin vaan fiilistelemässä korjaa.
Joo, täällä on hyvä fiilis. Kotkaan korkeampaa. Täällä on aika tämmönen tuttu trendi, että 100 metriä ja suora, niin kuin yllättävänkin monta väylää. Se on näköjään, okei, tuolla tommosen tötsän päällä. Nyt meidän ottaa birdie. Mä otan birdie. Noniin. Onko hyvä? Saattaa olla ihan hyvä osuma. Mä veikkaan joku 15. Olisi ollut paljon lähempänä. Antaa pieni mainos. TH MD3. Jos tää lentää hyvin, niin kannattaa mennä ostaa. Jos ei, niin en mä tiedä, sit voi ostaa, että haluaa tukea. On parempi. Kyllähän se lentää hienosti. Mut siinä on vaan niin järkyttävä liito, että meni pitkä. Se on varmaan ihan jees. Tämähän on niinku äijän tuttuu tapa, että läheltä ei saa säkkiä sitten, että jostain kilsan päästä aina rokottaa. Tää pitää ainakin ajaa. Espoo sniperi. Ihan hyvä. No. Bogi. Hieno rakennelma kyllä tohon väännetty ja tuollahan me ollaan vierekkäin. Yes. Meikä vaan vaari putti. Pitäisikö niinku puttaa tästä kiven päältä vai laittaa minin verran ja ottaa haara tosta alhaalta? Just tää samalla tasolla. Hyttiala. No niin, ja ottaa johdo. Come on. Ihan hyvä yritys kylläkin. Meni vähän kauemmas aloittaa uudestaan. Vaan vähän pidempi. Joo, ei mitään. Minä ja katsojat me venata. No, tärkeä bogi. Täällä on aika paljon suoria väyliä. Taas. Ei se haittaa. Se on niinku hyvä asennoitua siihen suoraan heittää. Se toimii joka väylä. Mut nyt pitää vähän niinku onnistua siinä. Hyvä asennoituminen. Pitääkö Antsan? Pitkä putti. Varmaan parikymmentä vajaa. Jep. Hyvä joka väylä. Ei sillä, että tänään tultiin kisaille, kun tämähän on vaan niinku hyvän mielen ratatestaus, mutta mä näen itteni tuon millissä. Mä oon niinku joka väylä heittänyt aivan niinku... No. Vois alkaa vähän parantaa. No, ottaa putilla. Joo. Tää on joku 5-20. Niin, eikä tässä siis testata rataa, vaan ei tässä niinku paha mieli tuossa, kumpi hävii. Ei tuu. Ikinä. Ei ikinä. Ai vitsi. Jes, kaikki on mukavaa. Ensimmäisen 8 väylän perusteella niin Petäjäsuon rata aika mukava. Varsinkin tälle talvella, kun vähän jäykkä olo ja on vähän viileä, niin tommosia kivan mittaisia väyliä. Ei tarvii mitenkään erityisen paljon urheilla, mutta kuitenkin kivoja väyliä. Katsotaan mitä... No ei. Katsotaan mitä toi takapuolen 8 meille tuo. Nyt ei pysty yhtään sanoa missä korjaa, mutta muuttuuko jopa niinku takakasille vaikeaksi tää rata? Joo, kyllä tää takapuoli on selkeästi parempi. Ei sen sano. Hei, se on mun honori. Ei, C2. Vois pian olla vähän vaggaa. Missä mennään? Missä jossain kuuluu? Täällä näköjään OBkin, mutta onko mies jäänyt IB? Tää on just jäänyt. Hirveä hillo. Paljonkohan mitta? 20. Tuttu ja turvallinen. Voisinko vähintään osua korjaan, niin menee kori. Quickwiser. Mikäs 6 kertaa kun yrittää kertaa? 1/6 kertaa mennä. Ihan niinku... Joo, nää pitäis. Otin hei strokin kiinni, miltä tuntuu? Otit. Siis hyvä sulle, että saadaan niinku tässä sellainen tunnelma pidetty kasassa. Paljon skoret. Kaikki kiinnostaa paljon skoret. Kerro nyt. Paljon skoret. Kerro nyt. Tiukka taistelu vielä. Nyt on muuten Holy One väylä. En sano muuta kuin, että se on Holy One. Tää on. Anteeksi herra. Saisiko pyytää teitä tuon bagin nostamaan pois tosta? Ette vois siihen pysäköidä. Kiitos. Oho. Onko strokin paikka? Ei. Se on mun motto tässä elämässä. Oma suorittaminen. Se on niinku siitä kiinni. Kaikki tässä elämässä siitä kiinni. Stay your own game. Nyt on mun paikka suorittaa. Tee se. Eikä. Suoristi. Itse. Joo. Suoristi vaan. Vähän niinku yritys siinä oli. No, arvatenkin taas 20. Vaikea peli. Parempi jo. Vähän pitkä, eli en ollut nössy. Toisin kuin se. Vasen puu. Ei. No nyt. Ihan X Games.
ottaa pikku tyylittelyn kautta. Siitä sulla. Tämmösen uuden kuvakulman, eli saadaan niinku tekniikka tosta ja sit käännetään loppuun. Tuossa tiedetään jo. Hyvän näköinen ote silloin kyllä tossa. Saatiinko lopputuloskin? Saatiin lopputuloskin. Ja alis. Tästä saa sun tekniikka just. Noniin. Hyttyjalat. Jalat tohon noin vaan. Asentaa ne vierekkäin ja Tommonen ote. pelkällä kädellä tähtää vähän yli tosta korista. Onko footfall? Mitä? Niin. Sai puhut. Se on vähän jopa niinku pomppuapua. Se oli kyllä maailman hienoin putti. Nostat pois. Sentteri. Mitä sä naurat? Se oli mun varjolle. Saaks tän suojattua tuota auringon? Kallion kanssa kuule skippi sitä. Nyt tulee niinku jotain YouTube-herkku. Ei sitä oikein. Kyllä tässä näkyy ihan hyvin toi heitto. On se ringissä. Zone, can you be understable? Nyt kato. Onko Kallion skippi kori? Melkein. Mä just ajattelin, että tohon noin laittaa vaan ja... Noin. Nyt on nyt ajatunut pahaan C2 kierteeseen. Mitä? Ei mitään. Mitäs sä sanoit? Ei mitään. Ei voi laittaa Paha niinku C2 jumi. korkeutta se on. Ilman että mä katon, niin menee paremmin. Joo, meni. No, jotta tähän saadaan intoa ja semmoista jännitystä kumpi vie, niin ehkä ihan hyvä, että sä saat tosta stroke. Niin. Nyt se oli siinä. Mä otin loput. Tuli kuva ihan tän vaan sen takia, että jos tulis kesken tuossa. Sä et oo kättä mulla ennen mua vastaan. Omat koirat puree, se on kyllä paha. Omat piikit pistelee. Jännitys tiivistyy. Tää on kuin jännitysnäytelmä suorastaan. Jos oot vielä tässä kohtaa katsomassa videoa ja et oo tilannut mun kanavaa, niin tilaat nyt äkkiä ja pistät sen kellon päälle. No niin, No niin. 93 metriä kori näkyy ton niinku koivun vähän takana ja oikealla puolella OB. Kyllä se varmaan vähän tonne hyssen tuuppasu mahtaa olla. Onko liian leveä? Jääkö OBlle? No jäikö? Tuuli vielä tuolta vasemmalta, aika jännä. Se oli siinä sun osalta. Mä tän nyt riitiin tässä. Sä riitiin jo. Se olisi ollut... Ottaako riitii kolmosen? Ui. Ei sentä. Oot kyllä äijäkin bogi ottaa. Älä viitti. Tiput. Ei näy, mutta hyvä on. No, se on aika lähellä. Sen perusteella, mistä mä näin korin tuolla meinaan. Tässä kohtaa ilmeisesti niin kuuluisi mennä tonne motarin ali ja siellä olisi sitten 3 vai 4 peltoväylää lisää. Mutta on talveajaksi laittu kiinni. Otetaan tästä nyt sampalta strokea. Sitten mennään suoraan tonne 19. Otetaan tälleen kamera kädessä pikku riskillä, koska Samppa ottaa tosta tuplabokin, niin mä otan birdie ja homma hallus. Yes. Se laskee, mutta tää on bogi. Ja sit vaan nautiskellaan toisen pelaamisesta. Jep, kyllä se tuplan sille sai puhuttu. Saa heittää toiseen, jos osuu koriin, muuten saa rankkaa. 9 metriä, oli vaan. Kyllä rupee vähän teki lounas maistuu mun mahassa. Sinne muun viereen, mutta siinä vaan hävii yhden. Ei tullut hole one. Voisi alkaa kisoiskin nostaa tälle. Kannattaa. Toi olisi kyllä leso. Tämän päivän viimeinen väylä, eli väylä numero 20, 49 metriä par 4. Mennään ylämäkeen. Mulla on nyt Samppa tuolla ihan niinku kammo niskalenkissä, eli ei voi muuta kuin, tai siis ei tarvitse muuta kuin nautiskella tää väylä. Siistin näköinen väylä. Otetaan tohon pieni flexi ja lähdetään sitten ilmaiselle lounalle. Nyt saa vähän. Siinä on mitä. No ihan jees. Tiedätkö kesken heiton mulla tuli sellainen fiilis, että tohon vitsi voi lyödä käden. Pieni jännitys. Harmi jos et sä ite tiennyt, niin nyt sä ehkä tiedät se. Kääntykö?
Siellä vierekkäin. Jossain vähän vasemmassa. Siellä vierekkäin. Se on kiva olla yhdessä, ei tarvii olla yksi. Se on kiva, että yksi tarvii olla pakkasella. Ei kyllä niinku kirjaimellisesti vierekkäin, niin kuin sanoin tuolla tiillä. Selkeä outdrive kuitenkin. Nyt kannattaa väistää, mä tuun meinaan siltä puolella. Pikkulirva. Kameramies meni ihan shokkiin, mä ajattelin, että sä et jäpi. Riittikö mitta? Ei. Sulla oli sen verran just parempi, että vähän helpompi. Sekin vähän lyhyt. Ei oo. Nyt henkilökohtainen ennätysyritys. Just näin, täältä käy laittaa. Ärsyttävää. Olisi ollut kiva lopettaa siinä. Rollas vielä ja tuli bogi. Joo, toi on hyvä. Enkkakierros tulossa. Miinukset. Tässäkö pitäisi olla miinukset? Pistikö pelata? Come Niin tulee. Sitten siellä on historian pahin puttiraali tuossa. Tää on vielä ehkä meikälle kääntymässä. Tästä lähtee par-putti. Ei tarvitse kuin 5 vielä ohi. Rupes nöyryyttä. Tärkeä voitto siitä haltuu. Hyvä kun muistutit siitä. Mä menisin jo unohtaa. Ensimmäistä kertaa Petäjäsuolla. Mä nyt pelasin 6 alle. Äijä pelasi 1 alle. Että sanotaan näin, että ei tää nyt ehkä mitään tykitystä ollut, mutta pakko sanoa kyllä, että kiva rata. Semmonen Tää oli niinku... aika hyvä talvirata. Niin, siis varsinkin tälleen talvella, jos haluaa tulla pelaa. Tää on ainakin aika kuiva-alainen nytte. En tiedä onko tää niin monen niin kuin yleisesti, mutta kivoja väyliä, semmosia hyvän mittaisia. Suoria, parnelosta aika lyhyitä. Kiva maasto ja kiva rata ja tulisin uusiksi myös tänne pelaamaan. Tykkää videosta, jos tykkäsit tästä, tilaa mun kanava ja käyt tilaa itse Sampakin kanava, koska me ollaan menossa, ja voi sen verran paljastaa jo, niin pelaa toinen rata tässä vieressä, mikä on myös kiva, jos tänne Kotkaan ajaa, niin on nyt 200 vierekkäin, niin käykää sit kattoo sieltä, että millainen se rata oli. Jatketaan taas ensi kerran. Peace out!